Mattila. Laura Mattilan jälkeen etenemme sarjaväliä ja hänen jälkeensä Riina Jalonen. Nyt siis Riia Virto. Ja ohjat käteen ja ulkoa ulos. Sieltä alkoi huudot heti. Sieltä me vaan kävelee vähän sinne pidemmälle. Se on kauhean, kun tää jännittää enemmän kuin tuolla selässä. Hyvä. Rytmi! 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 Hyvä. Eteen, eteen, eteen. Hyyty. Hyvä. Sitten tarkka tie. Eteen, eteen, eteen. Oi. Jalka kiinni. Ja ratsukko toiseen vaiheeseen. Nyt huolella sitten. Oi. Eteen, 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 Rio. Hyvä. Hieno! Ja näin hienosti 0 rata. Täytyn vaiheen aika 32.3. Ja tässä vaiheessa luokattu